Ja tervetuloa Tunidakasa Lontooseen. Mäkin oon täällä. Se on täällä. Me ollaan pienessä komerossa. Tämä on meidän hotellihuonettuna, ei komero. Tuo on komero. Se on vessa. Tuossa on juttu, missä me pestään meidän kädet. Ja hampaat. Ja naama. Ja kaikki mitä muuta keksitään. Ja me tultiin tänne eilen illalla. Yöllä. Kello 3 paikallista aikaa. Ja Suomen aikaa kello oli 5. Ja hyvin nukuttiin. Käytiin aamiaisella. Aamiainen oli mukava. Sympaattinen. Pieni, mutta riittävä. Seinät on paperia. Lattiakin on paperia. Naapuri kun hengittää, niin me kuullaan se. Se on hyvä kun tietää, että ihmiset elää. Mutta me lähdetään ostamaan seuraavaksi meille metrokortit. Ja oisterit. Ja sitten me lähdetään huristelemaan. Prym prym. Katsomaan nähtävyyksiä. Leikivä turisti. Eikä leikitä turistia, kun ollaan ihan paikallista.